Hyvää päivää, arvoisat kuuntelijat. Kuulette nyt Bernd Michael Grosin novelleja Kuin elämäni kirjoittaa. Kirjoittaja toivottaa paljon iloa ja toivoo, että kuulemanne miellyttää teitä. Olkoon teillä mukava hetki. Tästä kirjasta. Tässä kirjassa on 32 novellia, aivan kuten elämä itsene kirjoittaa. Ne johdattavat lukijan Saksan kautta Sveitsiin, Kameruniin ja jopa kaukaiseen Intiaan ja jopa Tiibetiin. Jotkut ovat hilpeitä, jotkut surullisia, mutta kaikki viihdyttäviä ja ajatuksia herättäviä. Kirjoittaja pyrkii hiottuun, korkeatasoiseen kieleen ja on kaukana nykyisestä, valitettavasti usein käytetystä, sähkötyylistä. Kamla Ram. Kamla Ram oli sepahi, eli vartija, viimeksi Benarsin eli nykyisen Varanasin piirivankilassa. Syntyperältään Kamla kuului nahkurikastiin, ja hän näki vankilapalveluksessa hyvän tilaisuuden ansaita paljon rahaa. Ensin oli kuitenkin maksettava huomattava summa lahjusrahaa, jotta haluttuun virkaan ylipäätään pääsi. Varkauksilla ja huumeiden myynnillä Kamla oli säästänyt tarvittavan summan ja pystyi näin osoittamaan soveltuvuutensa vankilasepahiksi. Hän sai viran ja pääsi nyt aloittamaan käyttämänsä rahat takaisin ansaitsemisen. Saattaa nyt kysyä, miten pieni vankilapoliisi voi vankilapalveluksessa rikastua? No melko yksinkertaisesti, varastamalla, huijaamalla ja tuomalla vangeille kiellettyjä asioita, joista saa hyvän korvauksen. Juuri näin Kamla nyt teki, ja hän osoittautui todelliseksi mestariksi tässä lajissa. Alusta alkaen hänellä ei ollut mitään tabuja. Jos joku halusi purutupakkaa, poliisi toi purutupakkaa. Jos joku halusi huumeita, hän sai niitä, eikä ollut väliä, oliko kyseessä heroiini vai pelkkä marihuana tai bhang. Kamlalle merkitystä oli vain ansioilla. Huumeista hän sai vähintään kaksinkertaisen todellisen hinnan useimmiten, jopa kolminkertaisen tai enemmän. Nuori sepahi ansaitsi rahaa, pystyi menemään naimisiin, rakentamaan talon ja sai 3 tytärtä ja 2 poikaa. Kamla luopui suurelta osin lomaoikeuksistaan ja sijaisti jopa kollegoitaan, kun apua tarvittiin. Hän ei halunnut menettää yhtään päivää, yhtään rupiaa ei saanut jäädä saamatta. Kamla ajatteli eläkevuosiaan. Siihen mennessä hän halusi ansainneensa tarpeeksi voidakseen elää huolettoman ja rauhallisen elämän. Kolmasti hänet saatiin kiinni marihuonan salakuljetuksesta, mutta korruptoituneet esimiehet tyytyivät aina suureen lahjukseen eivätkä raportoineet synnintekijästä. Näin Kamla pysyi virassaan ja tuli vielä varovaisemmaksi, ei kuitenkaan vähemmän ahneeksi. Hän selvitti, milloin ja missä oli odotettavissa taskuntarkastuksia, eikä enää myynyt. Sample complete. Ready to continue?